3-0 voitto HPK, se taitaa maistua aika hyvältä. No ehdottomasti maistuu tosi hyvältä, että pitkästä aikaa niin kun saatiin ehjä 60 minuuttina ja HPK on oikeastaan ollut asiaa. Ja me tehtiin tarvittavat maalit sitten kun oli paikat ja ei välttämättä ollut niin kauniitakaan maalia kaikki, mutta kaikki lasketaan ja meille erittäin tärkeä voitto ja hieno alku tähän uuden valmentajan kanssa. Niin kuin sanoit, niin se näytti tosi tasapainoiselta tuonne katsomaankin. Mitä asioita tässä on painotettu nyt näiden päivän ja puolentoista aikana? No kyllä ehdottomasti niin kuin jokaisen jätkä työmäärä ja tänään loistavasti hyökkäät teki duunia niin kuin molempiin suuntiin. Meillä oli tavallaan pakeilla sillä helpompi pelata, avata nopeammin peliä. Ja me saatiinkin sitten, kun HPK avasi peliä, me saatiin paremmin paikkoja luotua ja sitä kautta niin kuin, saatiin sitten viimeisen erässäkin niin 2 maalia vielä hyvin niin kuin tehtyä suorista hyökkäyksistä. Se oli loistava homma. Vaikutti, että siellä on sitä kärsivällisyyttäkin, että vaikka se kesti hetken, että se eka maali tuli, niin silti pidettiin se paketti kasassa tosi hyvin. Joo, me tiedettiin, eka erä oli niin kuin ihan loistavaa ja niin tiedettiin, että jos samalla jatketaan vaan, niin ollaan kärsivällisiä. Kun tuli se ensimmäinen maali, niin sitten vähän niin kuin se tiesi niin kuin oikeastaan, että hei, kyllä jos me pidetään tämä, niin pystytään hoitaa. Ja sitten siihen toinen ja kolmas maali, niin se oli siinä ja 3-0 ja loistavat pisteet meille. Tästä on huomenna mahdollista tehdä 9 pisteen viikko, TPS tulee vierailulle, millä eväin siihen peliin? No nyt täytyy tietysti olla huolinen loppuverittely, tankata hyvin ja viimeksi kun oli tämmöinen 2 päivää perjantai-lauantai, niin käytiin Lahdessa ottaa oikein urakalla turpaa silloin, että nyt täytyy sitten olla todella huolellinen huomenna niin kuin heti alusta ja ei mitään, meidän täytyy tehdä töitä, uskoa ja posin kautta vaan mennä siellä. Meillä on hyvä ilmapiiri nyt joukkueessa ja mä uskon, että me pystytään jatkaa samalla ja parannetaan vielä huomennakin.